Aloitetaan lehdistötilaisuus Korisliigaottelusta Helsinki Seagulls, uuden kaupungin Korihaut Seagullsista paikalla pelaajista Sakke Laakso ja päävalmentaja Vesa Vert. Sakke, mietteet illan pelistä. Se oli hyvän effortin tiistai-ilta ja melkein 40 pistettä eroa, niin voi olla vaan tyytyväinen. Mitäs tuntui pelaa tuollaista, kun toinen puolisko oli, ainakin näytti vähän sellaista niin sanotulta Hawaii-koripalloa? Saatiin yllättävän hyvin pidettyä pakettikasassa ja palattua loppuun asti, että siitä täytyy olla myös tyytyväinen, että tehtiin niin omia juttuja. Hyvä. Onko kysyttävää Sakelta? Ei kysymyksiä. Kiitos. Ja jatketaan päävalmentajan Vesa Vertion kanssa mietteet matsista. Ensimmäinen 3 minuuttia tai 2,5 minuuttia, mitä siihen ehdittiin pelata, niin oltiin vähän nukuksissa, mutta sitten pelattiin tosi hyvä ottelu. Aika paljon hommaa helpotti se, että heillä oli ykköspelitekijä ja heidän niin kuin kaikki kaikessa, Bojan Sarsevic oli poissa, niin tämä tietysti meidän homma helpotti siinä, tai vaikea tilanne heille. Teillä on nyt 2 tällaista peliä, mitkä on ollut suhteellisen helppoja takana, niin miten tuo joukkue ladataan sitten seuraavaan matsiin? Se on hyvä kysymys. Sitä voi aina millä tahansa keinoin yrittää, mutta tietysti meidän etu on se, että meillä on 2 tosi kokenutta pelaajaa, jotka on Rene on voittanut Suomen mestaruuksia täällä useita ja tietää, että mitä keväällä niin kuin vaatii tai mitä tarvii nyt tehdä, että ollaan keväällä tikissä. Ja kyllä Rene ja tiimi pitää tuolla niin kuin huolen pelaajan kesken, että lataus on kohdillaan. Että ei pääse takin napit auki liikaa. Niin, ja sekin kuuluu tähän urheiluun, että väline on vähän auki ja sitten palautellaan maan pinnalle, että ei se sen ihmeellisempää ole. Hyvä. Kysymyksiä Vesalta? Ei kysyttävää, kiitos. Kiitos. Jatketaan lehdistötilaisuutta Korisliigaottelussa Seagulls Korihait. Korihaista paikalla täällä pelaajista Viljami Arvonen ja päävalmentaja Darko Mihailovic. Viljami, ensimmäiset pisteet Korisliigassa, millä fiiliksellä? Oikein hyvillä. Vähän isommilla sanoilla. Miltä tuntuu? Ekat pisteet kuitenkin. No, hyvältä se tuntuu, että 3. peli ja ollaan odotettu tätä näin, että ensimmäiset pisteet tulisi. No mitäs muuten miettii pelistä? No oli vähän vaikeeta joukkueelta, puolustus ainakin vähän huonoa, 112 pinnaa vastustaja teki. Itse tehtiin 74, että se nyt on sentään ihan ok. Mutta 112 pinnaa sille ei voi totu. Mikä siinä oli isompia kompastuskiviä sitten puolustuksessa? No ehkä oli vähän laiskaa oli pelaaminen ja muutenkin ollut vaikea viikko. Ei ole oikein saatu 5-5 ja ei olla päästy treenaamaan ihan niitä ja meidän kuvioita kunnolla, niin siinä. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Darko Mihailovicin kanssa. Darko, how did you see tonight's game? First, congrats to Willy for his first Korisliiga points. Happy for him. How did I see like today's like game? Like only like the first couple of minutes when we were like in the game, and then after that like we totally like lost control like all the game. Oh, it means control. We were not really in control, but lost like the competitiveness. We were like too far away like from them, allowed them like wide open 3-point shots, helped where we shouldn't help, and then like the result was gone. So, how did it happen? Why did you lose the control? Exactly like I said, like because we were too far away, we were too lazy-ish like defensively, like we were not energetic enough and allowed them just like to play their game, like that's not only like they are a very good team, I mean they are the top team like in our league. If you give like a team like that any kind of like rhythm, if you allow them like to play straight into their game, we haven't like done that anything like to take like that away, of course like they will like make their game. Okay, thank you. Thank you.